No kyllä se on ollut aina sellainen asia, joka minua on kiehtonut, että ihan pienestä tytöstä lähtien niin on ollut kiinnostunut leipomaan ja olemaan niin kuin siellä keittiössä vähintäänkin sit niitä taikinakippoja nuolemassa ja apuna sitten äidin tai mummin kanssa. Sitten siinä oikeastaan sit kuitenkin vasta niinku, varsinaisesti niinku tämä kipinä lähti sitten lentoon, kun oli tämä blogi sitten saatu aluille. Että ennen sitä olin enemmän semmoinen kuitenkin sunnuntai-leipuri, että en nyt niinku mitenkään useita kertoja viikossa leipannut, vaan se oli semmoinen, niinku, se ei ole vielä ihan puhunut kukkaan se mun innostus. Ja sitten kun mä päätin perustaa blogin, niin sittenhän se ihan nousi omiin sfääreihinsä, että sitten niinku löytyi sitä tarkoituksenmukaisuutta siihen, että sai julkaistua niitä tuotoksia ja sitten pikkuhiljaa tuli rohkeutta myös alkaa itse kehittelemään niitä reseptejä, että siitä se sitten lähti. No enhän mä silloin kun mä perustin blogin, niin ajatellut sitä, että siitä tulisi näin iso asia mun elämässä, että siitä voisi kehittyä mulle jopa ihan ammatti, että se lähti enemmän se blogi sellaisesta niin kuin oman oppimisen kautta, että mä halusin jakaa sitä. Mä en kuitenkaan ollut niin kuin siinä vaiheessa esimerkiksi koskaan kuoruttanut kakkua marsipaanilla tai sokerimassalla tai tehnyt mitään silleen ihmeellisiä juttuja. Että voi kuitenkin sanoa, että se aika lailla lähti mulla niin kuin nollasta. Siinä oli mulla niin paljon opittavaa ja sehän oli sitten tietysti hirveän koukuttavaa, että kun mä tajusin, että minkälainen maailma tässä mua odottaakaan, että miten paljon on uusia asioita ja pikkuhiljaa se lähti siitä avautumaan. Ja sitten kun mä sitä blogia heti kuitenkin aika alusta alkaen niin sillä lailla pidin tosissani, että mä kirjoitin tosi tarkkaan, tallensin sinne ylös kaiken niin kuin mitä uusia asioita tuli siinä mulla eteen. Ja sillä tavalla, että myös toinen, joka on vastaavassa tilanteessa, että ei kauheasti vielä etukäteen tiedä asioista, niin pystyisi sitten niiden reseptien pohjalta niin kuin itse pääsemään siihen samaan lopputulokseen. Se oli alusta lähtien mulle hirveän palkitsevaa, kun mä sain sitten sellaista palautetta, että mäkin onnistuin nyt tekemään tässä. Mä pystyin jakamaan sitä hienoa tunnetta, että opin jotain ja tein ehkä jotain, mitä en ollut koskaan kuvitellut osaamani tehdä ja tällaisia asioita, että siitä tuli semmoinen niin kuin mieletön kannustin sitten mulle tehdä sitä yhä niin kuin enemmän paneutuen ja ehkä se on ollut sitten myös tämä, että miten siitä nyt sit on tullut näin iso juttu, niin että sitä on osattu arvostaa, että se antaa aidosti niin kuin välineitä sitten muillekin onnistua. Ja no sitten miten tämä on tästä nyt sitten tästä oli tosi pitkä vastaus. Ei se haittaa. Mä paavotan nyt tämän 35 minuuttia tästä. No, mutta siis sitten siitä, miten se sitten lähti niin kehittymään enemmän yhteisöksi, niin oikeastaan sanotaan, että ensimmäisen parin vuoden aikana sitten mä aloin huomaamaan, että kuinka paljon niin näillä lukijoilla oli myös annettavaa. Ja mä halusin antaa enemmän mahdollisuuksia heidän osallistua siihen tietyllä tavalla siihen harrastukseen ja niin kuin olemaan osana sitä mun blogia. Ja ihan ensimmäinen askel oli se, että perustin tämmöisen keskustelufoorumin sinne, jota kautta oli sitten helpompi ihmisten myös niin kuin niitä omia pulmiaan tuoda esiin. Ei vaan niin, että kommentoi jotain mun reseptiä, vaan sitten myös jotain ihan muita aiheita, mitä leivontaan liittyen on, niitä tuoda esiin. Ja siitä se sitten pikkuhiljaa lähti. Sitten tuli Kinuski-galleria, kun sitten taas rivien välistä luin, että monilla on niin kuin upeita tuotoksia syntyy siellä ruudun toisella puolella ja niin tuli semmoinen kyty, että niin haluaisin myös päästä näkemään niitä, että ei tämä nyt ole reilu, vaan minä täällä, mun pitää päästä näkemään mitä te teette, että molemmin puolin jaetaan. Ja sitten tuli se Kinuski-galleria, jota kautta sitten taas ihan eri lailla pääsi näkemään niin kuin, ja syntyi sit sitä keskustelua ja jakamista. Ja sitten isoin askelhan oli sitten tämä Kinuski-leipomot, että sitten ihan niin kuin siirryttiin siihen, että myös lukijoilla on mahdollisuus jakaa reseptejä. Ja se on niin kuin sitten nyt tietysti ollut ihan huippua, että siellä on jo satoja Kinuski-leipomoita ja koko ajan tulee
sellaista tahtia uusia reseptejä, että niitä on jo paljon enemmän kuin mitä mä oon pystynyt tuottamaan. Että, niin, mä oon ehkä vähän jo sivunut tätä asiaa, mutta se nyt konkreettisesti lähti silloin, kun mä olin kotona äitiyslomalla. Mulla on nyt 9-vuotiaat kaksostytöt, ja he oli silloin vajaa vuoden ikäisiä pikkutuhisioita. Ja mulla oli silleen hieno tilanne, että he nukkuivat pitkiä päiväunia, jolloin minulle jäi suunnattomasti ylimääräistä aikaa. Ja näin sitten keksin, että perustan blogin, että se oli siis, kävi niin, että Helsingin Sanomissa oli artikkeli ruokasivuilla blogeista. Ja se oli ensimmäinen kerta, kun mä menin ikinä mihinkään blogiin. Et sitten menin, niin kuin siinä oli muutamia nostettu esiin leivontaplogeja ja menin katsomaan ja olin ihan hämmästynyt, niin kuin voin kuvitella, että moni, joka ei koskaan käynyt leivontaplogeissa, niin hämmästyi ensimmäisenä, että mitä? Että siis tällaisia juttuja pystyy jotkut ihan tavalliset ihmiset tekemään. Ja se oli niinku semmoinen iso niinku aha-elämys mulle, että ei tähän itse asiassa tarvita mitään koulutusta välttämättä. Että kävi ilmi, että he vaan harrastaa tätä ja ne pystyy tekemään tällaisia asioita. Ja sitten erään ystävän kannustamana ystävä kysyi multa, kun mä olin leivonnut sille jotain, kun päivä kahviteltiin siinä, kun vauvat nukku, niin että mitäs jos säkin perustaisit blogin? Ja sitten se sai niin mun ajatukset liikkeelle, että no, miksei, voisinhan mä kokeilla, se voisi olla ihan hauskaa. Joo, mä oon siis tosiaan ihan itse oppinut, että en ole käynyt mitään kouluja enkä kursseja, että olisi tietysti toisaalta ihanaa, jos voisi opiskella myös, että olisi jotain ammatillista pätevyyttä tähän hommaan. Mutta toisaalta mä oon ajatellut sitten kuitenkin sen, että no mulla ei ole aikaa edes opiskella nyt, koska blokkaan jo kokopäiväisesti. Mutta sitten toisaalta mä oon kuitenkin ajatellut, että se on hyvä, että mä oon niinku tavallaan samalla tasolla kuin muutkin. Että mä oon ihan samassa tilanteessa. Että en mäkään, niin kuin lukijat on, että ei tää ole mikään ammattilaisille suunnattu, vaan ihan tavallisille kotileipureille. Mä oon ihan samalla, niin yksi muista. Ja sillä lailla mä niin mulla tulee hirveästi kaikkia erehdyksiä ja mä teen välillä ihan päin honkia asioita ja ne epäonnistuu. Ja sit silloin mä ehkä toivon, että kun mä olisin vähän opiskellutkin tätä, niin voisi ehkä päästä vähän helpommalla. Mutta mä toisaalta tykkään haasteista, että ei se tarvitse olla niinku liian helppoa. Että tää on nyt mennyt näin ja tällä mennään. Ja suurin osa niistä asioista on kuitenkin omissa hyppysissä, että totta kai niinku saa myös paljon apua muilta, että mulla on ihania apukissoja, jotka päivystää siellä blogissa ja vastailee kysymyksiin ja mulla on ihana äiti, joka Kinuski-emon roolissa myös on apuna sit siellä sivustolla, että kaikki ei ole onneksi niinku vaan mun käsissä, että perhe on kovasti tukena tässä ollut alusta lähtien ja siitä kyllä iso kiitos heille. Että käsissäni onhan se kuitenkin myös hirveän innostavaa, että voi tehdä erilaisia asioita tässä niin kuin leivonnan ympärillä. Ja nimenomaan tämä valokuvaaminen on yksi sellainen asia tosi tärkeäksi muodostunut mulle, että jos ajattelee siitä, niin kuin voitte mennä sinne katsomaan niitä ensimmäisiä reseptejä siellä blogissa ja sitten ihmetellä, että tästä on tultu aika pitkälle, että välillä miettii, että tekisi kyllä mieli kuvata ne kaikki uudestaan, että ei ole niin kuin, ehkä nyt enää ihan niin kuin tätä päivää, mutta siitä näkee vaan sen kehittymisen, että niin kuin silläkin saralla niin on ollut vaan pakko niin kuin opiskella sitä asiaa. Mutta ehkä mä suosittelisin sitä samaa polkua, mitä mä itsekin olen kulkenut, että tekee sitä ensin, lähtee harrastamaan sitä ja katsoo, että mihin se riittää ja miten pitkälle se innostus sitten vie. Ja ehkä sitten myös, että löytää sen oman juttunsa. Et sikälihän tämä bloggaaminen on mun mielestä ihana ala, että mahtuu erilaisia blogeja ja mahtuu erilaisia tapoja niin kuin lähestyä sitä asiaa. Että leivontoblogistejakin niin on monen lähtöä ja jokaisen voi olla se oma juttu ja ei tarvitse silleen kilpailla keskenään, että varmasti löytyy mahdollisuuksia niin kuin päästä niin kuin ansaitsemaan ihan bloggaamisella, mutta ehkä siinä on just se, että pitää ainakin tietyllä tavalla olla uskollinen sille omalle näkemykselle ja ei liikaa lähteä nyt laskelmoimaan, nyt ei näin ja näin, vaan niin kuunnella sitä omaa sydäntään ja tehdä silleen, kun itsestä hyvältä tuntuu. Silloin sitä jaksaa tehdä pitkäjänteisesti vuodesta toiseen.